No niin, joo. Anna kun mä syöntä. Mä ymmärrän, et välttämät voi ymmärtää, mut ymmärrä rähinä ei painu vittu. On paljon joille tää on lähellä sydäntä, mut paljon niitä joille tää ei koskaan kaituu tippuu. Ja jos oot niitä, jotka on vaan ymmällään, mut ei siltikään saa suutaan tukittuu, niin sit ei oikein pysty enää ymmärtää, vaan yksinkertaisesti sit voi painuu vittu. Ok, meitsit muuntelee sanoja, niit huutelee lavoil, sori ei tila sun tunteille. Paljon jengiä, jotka jaksaa avautuu meille, siksi kun ei tajuu melkein mitä, joten kuuntele. Jep, aloitetaan helpoimmista, on kyse koipi hommis, toimi oitisonni. Stashi, se on se jemma mihin laitat matskuun, mut käsite tavara kelpaa next leveli, eli seuraava taso, jolla jengi ei taida olla, se on englanti, kato. Dope on tiukka ja sehän ois vitun hyvä, mut jos ja kun saat wacki, niin sit saat vitun syvält. Sikki on sairas, digi on slaikka, sipi on uupunut taikka, kun juomista maistat niin silloin mennään blosseille tai menee nenä poskelle, mut se ei oo siisti vaan shitti. Eli paska tosi shitti on kyllä usein hyväs mieles, kun se on vähän paska, sano omaa paskaa paskaks, jos siinä ei oo mitään pieles, joten kasva älä uisasi vieres. Litti on huoliks, nyt ei puhuta fudiksesta, katti on naisten huoliks paitsi HM:n julisteis. Slikki on smoothie on sulava ja fitti buudi saa kundit sulamaa, ja jos et snaijaa, sori siis tajuu, niin buudi on ässi ja ässi on perse. Cashi on massi, no massi on kans selkeä. Näästi on näästi, mä en näästistes jauha, mut fasti on nopea haikeesta kauaa. Klassi on tyylikäs, mut niin voi sanoa harvast. Bäädi on pikemminkin se, mikä kuvaa sua varmaa. Niin ei ne muijat turhaa sua karta. Mist kukaan selvää ei saa, mut sovitaan, et se on kaikkea kuka vittu viis veisaa. Heittaa, nyt puhutaan susta, tai lähinnä siitä mitä sä teet kun sä puhut musta. Kun sä pädet ja häpeet mun puolest ja vuodatat huoles siellä netis sun huonees. Ja miksi on kämppä eli sun asuntos, ja kiksit saat kun lämpäät sun mammas runkoon. Ja mamma ei nyt on mutsi vaan tyttö eli Bella. Tosi sustkin jos sun pervolos semmonen ongelma, ja kakkonen on ykkönen, ja se siitä paitsi et kakkonen on tyttöjen, jos et sä tiiä. No niin, eiköhän täs tullu jo moni tutuis, jos jotain puuttui, niin sori. Kohti sä joudut sit miettii edelleen, jos sä mietit miks mä tein tän, niin mieti sitä pelle. Mä ymmärrän, et välttämät voi ymmärtää, mut ymmärrä rähinä ei painu vittu. On paljon joille tää on lähellä sydäntä, mut paljon niitä joille tää ei koskaan kaituu tippuu. Ja jos oot niitä, jotka on vaan ymmällään, mut ei siltikään saa suutaan tukittuu, niin sit ei oikein pysty enää ymmärtää, vaan yksinkertaisesti sit voit painuu vittuun. Rähinä.